Okei, mistä pääs löytyisi? Soi 60. Se on 60. Okei. Nyt tultiin tähän erikoisliikkeeseen, mikä tekee ilmastointia. Tästä on laukkumatka tuonne täällä meidän kaikkien asenteelle tullaan vesihöyryä tuolta katosta, niin ei ole niin kuuma. Joo. Hello. Ottaa minkälaiset paineet siinä. You say this is so. Sano, että tää oli ihan jäässä. ตรงนี้เมื่อวานนี้มันเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะจ้ะ Täällä on akku ja kylmäaine. Tää näkyy aika mukavasti pojilla täällä. Laturin korjaus on hiilen vai. Tuulettimia. Tuulettimia. Mitä se vaimo reppii? No ei nää revii. Mitä? Höpö. ต้นโอ้ยเกม Joo. Nopeaa palvelua.นี่คือมันเป็นอาการยังไงครับอยู่ๆลมมันเบาลงใช่ไหมแล้วมันก็ มันก็ไม่เย็นมันมีแต่มันเหมือนมันออกนะ แต่ว่ามันไม่ ออกเบาใช่ไหม ออกเบาปกติตัวนี้เย็นมาก พอมาดูตรงนี้เป็นน้ำแข็งใช่ไหม เป็นน้ำแข็งตรงไหนนะพี่ฟัง เนี่ยแต่มัน ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยคือเย็นปกติตอนเนี้ย ตรงนี้มันก็หน่อยๆปกติแต่ว่าเดี๋ยวพอขับไปไกลๆหน่อยมันก็เป็น จะเป็นน้ำแข็งอีกใช่ไหม จ้ะ น่าจะแอร์ เป็นที่อะไร มันไม่ตัดพี่ นะ แอร์มันไม่ตัด แอร์หนอนชัด มันเสีย Joo. You can say ตัวตัดนะพี่ตัวตัดแอร์มันน่าจะเสีย ซัมคัดแอร์นะเดวิกกี้ออซัมติง painetunnisti. Pressure. Siellä on painetunnisti, mikä tunnistetaan, niin se antaa sitten liian paljon painetta. ข้างขยะทุกข้างขยะที่จะได้กู้หูวิทย์ Eipä, jos kaveri osaa homman, niin antaa hänen tehdä. ที่อะไรก็เอาโรยเบรกด้วยวันมืดไรกับว่าหางไรกับแอร์ว่าหางตู้ Joo, nyt se toimii ihan normaalisti tällä hetkellä. เมื่อแฮมเย็นนะมันจะไม่ Niin. Tässä on mukava, kun tullaan tuota vesihöyryä. Siinä ei rehellisesti tuo katkaisija toimi. Sisällä. Siinä. การเฉลี่ยโค้ดไม่ใช่โอโรยเบรกไม่ใช่เทเดมอไม่ใช่โอโรย No niin, toinen autoliike sanoi, että ilmastointi tuli kuntoon, kun pannaan puolelle teholle ilmastointi ja raitisilmasuodatin vaihetta. No, kävellään miten pitkään tää. Täällä on tämmösiä toisen liikkeessä ja sitten kun kaukosäädikään ei mene tai ei toimi. Muuta kuin lukkoasentoon laittaa. Tultiin sitten tähän yhden korttelin päähän toisen korjaamon, missä autosähköosaamista niin vaihtaa tuon koko hälytinjärjestelmä uuden tuohon, eli se vanha huisi helvettiin ja uusi tilalle 1800 patia osinnen töihin.
Siellä on sitten sähköhilipettä enempi ja vähempi ja pyyhkiöitäkin on. Tämä on sitten se sähkökuru varmaan tämä kaveri mikä tässä on. Jota pokaalia kaveri Suomi. San Francisco. Mitä vittua nyt tapahtuu? Nyt tapahtui semmonen tapahtuma, että meidän auto jäi nyt korjattavaksi moneksi tunti, kun sehän olikin monivammainen. Elikkä meidän auton keskuslukituksen 2 moottoria on rikki ja ne vaihtaa molemmat. Laittavat uudet hälytysjärjestelmät siihen kokonaan, että keskuslukituksen saa päälle kaukosäätimestä. Tää on ihan normaalia korjaamotoimintaa, että myydään asiakkaalle lisää osia vain. Nyt ollaan jo lähempänä 4000 patia, yli 4000 se oli, 4,5, melkein 5000 patia on loppu. Mitä? Niin tässä. Anna tuo 7 se. Vai mitä? Love at first. Mint Coca Flow. Tuohan voisi olla hyvän makuinen, tuo on minttu. Tuo on ensimmäinen. Käydäänkö maistelemassa? Ne jäätelee ja täällä hyvin ruuhkaa on. Hotel Opens 24. Nää tytöt säikähti kun asiakkaita tuli. Ui miten viilleet. Samanikaan koko. Joo. Maista sie sitä, niin minä maistan tämän. Minä otan tämän. Ollaanpahan reippailemassa tässä. Otella auton valmistumista. Kävellään täällä noin. Monenkahan kilometrin päästä. Ylitellään silta tässä se ylitunnelin kautta. Täällä näkyy vähän maisemaa tuonne vuorille ja tuolla kaukana siitä Uahinin rautatieasema. Vähän on huvikseen tässä aikaan tapahtunut. Tuossa on semmonen käytettyjen moottoripyörien kauppa, niin käymään siellä katsomassa minkä hintaisia mopoita. Siellä on juna, kato tulossa, voi mennä jossakaan. Tuolla asemalla. Vasemmalla raitteella näkyy. Dieselvetureita. Siellä mennään. Bangkokkiin. Ilmastoituja osastoja kuin ikkunat auki. Sitten tämmönen porras reenits. Eestakaisin näitä hingattaan tässä auringonpaisteessa, niin rupeaa makuun. Läskit karisen. Perhana vielä. Siinä auto katosella. Takapihaan. Joo, tuossa autolla tommonen kierto päässä yli. Tässä olisi varmaan halvalla vuokralla talo. Kuuluskohan sähköhinta? Ei kun siinä asuu joku saakeli. On
täällä mopoja paljon. อันนี้เช็ดออกครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะ On turvalle vejetty. ใส่กิ๊บเลยครับ Käyhän ajamassa. You want to ajaa ne? You come check and look at. Nytอะไรว่าเราโกง Palaako ne มี enti? สีเดียวเหรอ ผมก็มีสีนี้สีแดง เอา แล้ว สี ก็ แดงเหรอ แล้วก็มีนี่ เราก็ นี่ มองด้วยว่าเห็นตัวนี้ดูเหมือนใหญ่กว่าตัวนั้นยังไม่ เท่ากันครับ เท่ากัน เอาเหรอ อันนี้ก็รีดเหมือนกันเนี่ย อ๋อรีดโอ้ แต่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย Jotenkin hassun näköinen. Scooby-Dooby. When you target 49. motorbike, niin then sinä target motorbike. You can open and see how many kilo. Joo. Tuolla loppuu No 1300 euroa suurin piirtein vähän. Siinä.ปีนี้18 Kun lähinnä se, että mikä tässä niinku on se ajoasento. Ei tää on liian matala mulle. โอ้ยก็ตัวเองตัวใหญ่เนาะ Let's check how you when you buy motorbike joo. มีรอยมีรอยเช็คมีเต็นเช็ค Niin, mutta nyt me tuun tiedämään, että tää on liian matala mulle. เออก็ Must be more higher. ไม่ยังคายเด่น Tää on vähän niinku lasten. Like a children. เบื่อเด่นคนโต Good for you. คนโตคนเล็กคนแก่นี่เราก็ดีไม่น่าโอเคน่าโอเคไงที่น่าเอไง ก็เกินครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสมาร์ทคีย์ครับต้องกดปึ๊บแล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็กำเบรกสตาร์ทครับ เบรกสตาร์ทอันนี้ครับสตาร์ทตรงนี้ ใช่ครับ กำ กำ เบ เบ ร ร ก ก ตัวไหนฮะ กำเบรกทางฝั่งนู้นนะครับ Ei tuolla paljon aje ผมจะมีตัวกุญแจด้วย kalla. ตัวที่นู้นนะ En tiedä mitään pikkukaloja tuolla näyttäisi alttassa olevan, mutta... On niin harvahan tuo haavi, että eihän tuohon tartu mikään. Tällainen niin iso kala. Pieniä kaloja tällä vilissä, mutta on tällainen isompi. Jaha. Moottoripyöriä käytiin kahtelemassa. Ihan siistin näköisiä pyöriä. Oliko se valmis? Aha. Siinä on. Moottoripyörä korjaa. Perkele on tupaa täältä vaan. Joo, pyörien hinnat pyöri siellä. Sanotaan pari vuotta vanhat tommoset Honda Clicki, niin 45 000 patin luokka, eli semmonen 1200 euroa. Sillä olisi ollut semmonen 6000 vähän reilu ajettu. Se oli 1300, niin 1300 patin, euroa. Nyt täällä ei vielä mitään mopoja tarvita, kun meillä on auto ja sitten on 2 tervettä jalakkaa. Ja eiköhän myö niin tässä, jos tarvittaa moppo, niin vuokratta. Aika hankalaa minnekään säilöllä. Pitäisi olla semmonen kiinteä paikka, mihin sen voisi jättää sitten aina kun Suomeen tullut. เดินข้ามสะพานลอยแล้วก็ไปดูรถมือสองมอไซค์ทางนู้น อ๋อรถทางนู้นหนูก็นึกว่ารถทางนี้เหมือนไม่มีแสดงว่าร้าน เข้าไปนู่นข้างหลังซอยทางนู้น ทางหลังขวามือมั้งคะรถเยอะๆนะมั้งคะอันเนี้ยค่ะดูเก่งดู เดินเดินตากแดดด้วยนะไม่ใช่อะไรนะ ถ้าเดินตากแดดด้วยอะถ้าเดินเย็นๆยังได้ เดี๋ยวเราต้องขอแป๊บนึง
รถจอดไหนอ่ะ จอดข้างบ้านค่ะพี่หน้าบ้านเต็มจะข้างบ้านใช่ จะปิดตัวจะมาวันนา Silläpä me ei tähän mitään. Siinä uusi patteri.